Siis moi kaikki! Minä olen Hitpoint ja tänään me tehdään tämmöistä juomahaastetta. Mitä me tänään oikein mitä mä oikein juon haaste. Ja mulla on täällä tämmönen ihmeen hyppä. Täällä kaverina jossa on mun sisko. Hänellä on YouTube-kanava nimeltään Lumihamsteri. Niin, miten mä sitten yhä edelleenkään. Mun hamsterin taas tuolla kopissa ja se tekee ihan mitä sattuu tuolta. No niin, mutta tosiaan meillä on tämmönen huivi ja me päitään silmät. Ja eikö se ole silleen, että nuoremmat aloittaa? Nuoresta. Vaan tänne päin. Mä annan sulle ensimmäinen juoma, mä näytän sen katsojillekin. Tämän näköinen. Joo, laita vaan silmille se. Ei oo mitään hätää. Näetkö siltä? Se meni Rytryyn. No hetkinen nyt vaan. No niin. Onks nyt tää kunnolla, että sä et nää? Joo. Ensimmäisenä koita etsiä lasi. Tässä. Joo. Laita varoisesti suunsi, koska se makuala voi olla räjähtävä. Mikä tuo on? Koita kertoa, jos et ole varma, niin juoppa uudestaan. Ainakin siinä on jääteetä. Niin. Olisiko siinä myös maitoa? Ei toi. Mä maistan siinä parhaiten tuon jääteen. Siinä väärin itse. Siinä on jääte ja pikkusen pohjalla mehunestettä. Ihan. Eli 0-0. Niin voittaja saa sitten jonkun lahjan. Tehdäänkö silleen vuorotella? Joo. Mieli on käytetty. No niin. Ethän näe mitään. Siinä alempana. Siinä. No mä tiedän jo tän. No. Tässä on vettä ja kaakaojauhetta. Ei. No jääteetä ja kaakaojauhetta. Ei ole kakaoja. Ei kaakaojauhetta. Mutta jääteetä kyllä on. Jääteetä ja sitä ihmeen kauraa kaakaota. Kyllä. 1-0, mekin johtaa. Otetaan nyt samaan paikkaan. Varmaan tää kolmosta vähän epäilyttävältä. Ei sikään. Tässä on sulle maitoa pikkusen. Jotain urheilijalta. No niin, laitapa nyt se kunnolla siihen. Niin. Näetkö yhtään mittaa sieltä? Ja ensimmäinen tehtävä etsi lasi. Kyllä. Siinä se on. Anna mennä, poika. Ainakin on maitoa. Joo, siinä on maitoa tietenkin. Onko sitä mehu sitä? On. Oliko se siinä? Joo. 1-1. Kahtaat. Oi, että oli hirveän maku. Jatko! Paljon sun aikaa kulunut? En sanonut tällä kertaa. Koska mä puhun aina ajasta. Näitä katsojille sitten myös, että minkä näköistä se on. Jokaisessa näyttelyssä. Niin. Mitä kauraa kaakaota Joo. ja jääteetä. Joo. Aivan. Fuck! Miltä se maistuu?
Ihan ok. Hyi. Tää... Annapas sitä poika nyt. Eikö se tyttö? Ei ole kaukana. Toivottavasti se ei ole mikään hirveä. Jääteetä. Mm. Olisiko maito? Ei. Kaurajauhe. Mm-mm. No sitä mehua. Väärin, siinä meni viimeis vastaus. Siinä oli kaurajuoma. Siis Jääteetä. jääteetä ja limsa. Lemon limsa. Sitruunalimsa. Nyt sä saat tän epäilyttävän näköistä. Tulee varmasti tämä mahtavaa. En ole maistanut itse. Hyvä. Eikö hyvä? Olisiko jääteetä Joo. ja maito? Joo. Sitä maita mä en tiennyt, mutta mä arvasin sen. Se näyttää aivan kauhealta. Arvoin, mitä se näytti silloin, kun mä laitoin sitä. Kato. Sillä on kauheaa jotakin sotkua siellä. Joo, katsoja. Kato nyt sitä sieltä. Täältä. Noniin, näytäpäs nuo silmille. Silmät on kaulassa. Noniin, hei oikeesti. Laitas. Kunnolla. No kokonaan. Tääkin näyttää maijalta. Haita se! Haita se silmitäs! Jaa. Tänään olisi tessissä. Elikö toi limpsaa on? Mm. Ja olisiko maito? Joo. Paljon se tilanne on? 2-2. Eli ei voittua tällä kertaa. No jaa. Noniin. Näyttää ihan normaali. Vaakaut. Tää ei voi niin vakaa. Kaakaojauhetta. Ei. Kaurajuomaa. Joo. Ja olisiko maitoa tai... Kaurajuomaa ja maito. Ei. Tässä tulee vika vastausvuoro. Kaurajuoma ja kaakaojauhetta. No niin, siinä meni viime. Mitä siinä oli? Kaurajuoma ja jäätetä. Hyvin kauhea. Mä sitä itse. Sinä muista mikkiä koko kaurajuoma. Juu, omat. Juodaan nyt tällä. Se oli sun. Tää on mun. Tää. Tää Nyt ei on. vaihdu. Onks tää mun? Ei tää voi olla mun. Se ei oo se on mun.
toi on mun. Hetkinen. Jompiku minusta toi sun. Toi on sun. Näin koppakunniaksi. Me juodaan yhdet näistä lasista kokonaan. Mahtavaa. Noniin, ota valitse siltä yksi lasi. Otan mieluiten tämän. Ota tämmösen. Ja nämä juodaan nyt. Heippa. Hei. Kippis. Kippis ja kulaus ja heipä hei. Lopetapa video siihen. Kun me kilautetaan. Kun vaihdat toisen käteen, niin se on ehkä vähän helpompaa.